Niin, tervepä terve itse kullekin sitten. Ja tässä olisi nyt tämä minun lihansyöjäkasvi Loorani. Muistatte varmaan, kun se kukinto tapahtui, niin nyt olisi vuorossa näiden niin kuin kuolleiden loukkujen poistamista. Tässä vähän, ja mä puhun, jos mä osaan puhua, ehkä osaan. Emokasvi on selvinnyt hyvin kukinnasta. Uutta tulee. Mä ruokeenkin heitä tässä jokunen päivä sitten tuolla kalan niinku hyönteispakasten ruualla. Jotta jaksavat sitten kasvattaa uutta loukkua. Mä en tästä talvetuksesta oikein tiedä, koska tämä kasvuympäristö, minkä mä oon heille tarjonnut, niin on itse asiassa aika otollinen, voisi jopa näin lähteä väittämään. Niin siitä en sitten tiedä, että tarviiko ollenkaan talvettaa. Mutta se jää nähtäväksi, koska minä en aio talvettaa, olen istuttanut pysyvästi heidät tänne. Ja uskoisin siihen, että pärjäävät, kyllä luonto hoitaa homman. Talvi ei tähän terraarioon tule laisinkaan, niin eivätköhän he pärjää. Se kukinto oli todella kaunis. Kaikkia kukkasia hän ei jaksanut kukkia. Päätti, että haluaa mieluummin elää, mikä oli älykäs ratkaisu. Koska jos olisi kukkinut kaikki ne kukat, niin todennäköisesti olisi myöskin sitten kuollut. Päätti, että haluaa elää, mikä oli järkevä ratkaisu häneltä. Saijaksi kutsuin häntäkin. Täällä on nyt kaksi saijakasvia siis. Ja kun mä olen tästä leikellyt näitä vanhentuneita loukkuja irti, niin katsotaan sitten lähemmin tuota tilaa täällä. Täällä terraariossa sitten. Elikkä täällä on nyt kolmea eri lihansyöjäkasvilajia, koska kaikki kiinnostaa, niin pirusti tässä asunnossa meikäläistä kaikki kiinnostaa. Budjetointi on ongelma, mutta kaikki kiinnostaa ja kaikkea halutaan tehdä. Noi, nyt on vähän niitä vanhentuneita loukkuja sitten leikelty irti. Ja erityismaininnan mä haluan tahdon sanoa tälle mun kihokilleni. Hän on oikein rehevä. Ja tämä tötterölehti on kanssa levittäytynyt tänne mukavasti. Ja sen kyllä huomaa, että hän on kukkinut, koska on loukku niin kuin koko pienentynyt verrattain tähän naapurikärpäsloukkuun, joka ei ole kukkinut. Ja mä oikeastaan itse asiassa tykkään siitä ihan kamalasti, kun tänne on mukana tullut tällaista samaa kasvustoa, sieltä kasvattamosta, josta mä olen tilannut tämän tötterölehtikasvin, lihansyöjäkasvin. On tullut mukana tämmöistä samaa kasvustoa ja se on sitten levinnyt tänne pitkin poikin. Ja se näyttää tosi hienolta. Samaten kärpäsloukkujen ympäriltä on levinnyt. Eli tänne ollaan saatu trooppismaista kasvustoa sitten tähän terraarioon. Ja mä tykkään siitä, että tämä tötterölehti on ottanut tilaa haltuun. Hänestä on tulossa todella iso. Paljon pientä on täältä tulossa. Ja nojailee mukavasti. Samaten kihokki on tosi valtava. Ja kärpäsloukut tekee poikasloukkuja, tai siis niin kuin uutta kasvia, uusia poikasia, poikaskasvustoa. Niin kuin näkyy täällä tämmöistä pientä kärpäsloukkua, ja sitten tässä on emokasvi. En mä tiedä, semmoinen pieni paasausvideo nyt tästä meikäläisen kasviterraariosta. Kasveja on tosiaan täällä asunnossa aika perhanasti, ja kasvavat tosi rehevästi ja runsaasti, ja mun itse asiassa pitäisi tehdä lisää näitä kasvivideoita, mutta kun ei ole nyt vaan tullut tehtyä sitten. Mutta joo, semmoista tällä kertaa. Semmoinen pieni leikkely ja jotain tässä tuli höpöteltyä.
Toivotetaan hyviä vointeja kärpäsloukuille ja teille.